No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaape. Tervetuloa to my second ever Angelina Jordan reaction, everyone. Ensimmäinen hän oli hänen coverinsa Queenin Bohemian Rhapsodysta, josta onkin jopa 2 kuukautta aikaa, ellei nyt ihan väärin muista. Ja kaikkein eniten kommentteja tuli siitä, että mun pitäisi tutustua Angelinan aikaisempaan tuotantoon, että vähän näen, mistä Angelina on kotoisin, missä hänen juurensa ovat ja minkälainen laulaja hän on ollut nuorempana. Angelina Jordan, I Put a Spell on You. Veto löytyy hänen nimeään kantavalta kanavalta Angelina Jordan Official. Eiköhän katsota se. Let's see, Angelina. What do you have prepared for us? Oh. That's Screaming Jay Hawkins over there, the original performer of this song. Hän on niin söpöä. Mä rakastan tätä kappaletta. I put a spell on you because you're mine. What is this? Stop the things you do. Well, I did. I ain't lying. How can a person so little have this much soul? Oh my god. Puhumattakaan tosta Crowlista. Excuse me. Squeal. I can't stand. No, put me down. Down. Put a spell on you because you're mine. I mean, come on. What? Hän leikittelee upeasti hapen, nielun, kurkunpään, äänen sijoituksen kanssa. Meillä on rintaääntä, meillä on miksiä, meillä on pääääntä. Tää on tosi monipuolista. What? Yes. Stop the things you do. Hey, what's up? I ain't lying. Jes, tää pieni tyttö on selkeästi ottanut vaikutteita originaalista Screaming Jay Hawkingista. Hienoa taustatyötä. Blues kuuluu läpi, tunne kuuluu läpi. Palataan tähän. I love you, I love you, I love you, I love you anyhow. I don't care if you don't want me, I'm yours right now. Hienoa. I put a spell on you because you're Ihania pitkiä nuotteja. Kiva vibraattoa. I don't care if you don't want me. Vähän itämaista. I'm yours right
Wow, that was a proper Shirley Bassey moment over there, like, you know, Goldfinger. Let's see. Laitetaan tuo tohon lataamaan, katsotaan. Voit etsiä itse, jos mulle tulee mainoksia. En aio ottaa mainoksien ohi nyt just tässä. Mutta, that was magic. That was so... Oh my god. Shut up. Etsittää Goldfinger Shirley Bassey. Aivan varmasti Angelina on katsonut sieltäkin vaikutteita, kuten myös, mä tiedän mitä voidaan katsoa kohta, palataan siihen myöhemmin. Mutta nyt tyylillisesti tämä kappale on hankala kantaa vokalistina, vaatii luovuutta, vaatii itsevarmuutta, vaatii tyylinmukaisuutta ja tämä 9-vuotias otti tämän kappaleen täysin omakseen. Siis fraasituskin oli todella luontevaa, jota ei todellakaan odota noin nuorelta, kun monet aikuisetkaan ei pysty istuttamaan rytmillisesti fraaseja noin luontevasti ja noin hyvin. Ja kaikki efektit, etenkin growlit, kiljunta, tai siis se squeal. I will show you that maybe. Kuiskaukset, beltit. Sävellaji oli vähän matala. Angelina tavoittelee paljon tämmöistä tummaa soundia, mitä en suosittelisi ehkä noin nuorelle kuitenkaan. Muun muassa vahvat beltit ja sitten that Kermit sound. Niiden efektien tai niiden soundien käyttäminen voi muokata nuorta kehittyvää laulukalustoa liikaa ja se saattaa tuottaa ongelmia sitten myöhäisemmällä iällä. Etenkin tuo paine tuolla kielen juuressa, eli se Kermit sound, jäi mietityttämään, mutta Angelinalla on varmaan ollut vahvaa laulukoutsausta jo tässä vaiheessa, joten luotan siihen. Nyt mennään esimerkkeihin. Täällä oli kiinnostavaa juttua. Kuuntele, miten tuo put on tosi semmonen hapekas hyhkäisy, ja sen jälkeen siirrytään tosi kiinteeseen nasaaliin soundiin. Tässä leikitään tekstuurilla mun mielestä oikein kivasti. No, put me down. Put me down. Down. One more time. Oh, she's having so much fun. No, put me down. Yeah, I love that. Next one. What do we have here? Hey, what's up? Tämä. Nyt. Let's hope. Fingers crossed. Ootko kuullut originellia? Laitaanpa vaikka tohon noin. Etenkin tästä kohdasta mulle tuli sellaiset vipat, että Angelina on paljon kuunnellut Screaming Jay Hawkingsia. Hänellä oli jonkun verran nimenomaan tämän orkkiksen maneereja. Katsotaan tosta. Miten niin nuori ihminen voi ottaa tämmöstä karskia roolia? Tää. Tuo nauru etenkin. Etenkin tuo nauru. Oi pojat, kuunnellaan.
things you do. Hey, what's up? Yeah, she has been listening to some Jay Hawkins. I love that. Okay, I have one more thing here somewhere. Let's try here. I don't care if you don't want me. Hän ottaa ensin laajan vibran ja sitten tiivistää sen. Come on, kuka tän ikäinen tekee tällaista? I don't care if you don't want me. Kaiken kaikkiaan tässä on niin paljon siis sellaista asiaa, mitä ikimaailmassa uskoisi ton ikäisen tekevän. Se hämmästyttää ja kummastuttaa pientä kulkijaa. Voi pojat. Tästä on hyvä heijastella siihen, mistä Angelina ponnisti. Tummuus kuuluu selkeästi hänen paletissaan jo pienestä pitäen. Nykyään ehkä tekee hieman enemmän juoksutuksia. Juoksutuksia me ei varmaan tässä kuultukaan. Lisäksi Bohemian Rhapsodyssa kuuluu aika paljon pop-sävyä ja vähän lisää sitä käheyttä. Ihana huomata, miten paljon Angelina nostaa hattua edeltäjilleen ja hänen esityksessään kaikuu myöskin se historia ja musiikin historian opiskelu. Kiitos kaikille, ketkä suositteli tätä kappaletta edellisen reaktion alle. Tämä antoi tosi hyvää kuvaa Angelinan taustasta. Mitä sä tykkäät tästä biisistä ja mitä sä tykkäsit tästä reaktiosta? Kerro mulle alhaalla ja ehdota mulle jotain uutta kuunneltavaa, mihin sä haluaisit, että mä reagoin. Sä näet mut jälleen ensi viikolla. Sitä odotellessa jutellaan tuolla alhaalla, eiks vaan? Moi moi!